kotiin tulo video, kun tässä saamuin taas tänne, kun ei siellä Sontolassakaan nyt jaksa olla, kun siellä vietetään akateemista iltaa. Mieno mikään akateeminen. Minua ei niin hirveesti tommoset akateemiset seurat kiinnostaa. Minä olen mieluummin tämmöisessä ja yöläisporukkaseurassa. Tässä jossain on tässä luuhausporukkaseurassa. Näin se on ja näin se menee. Se on vaan sellainenkin tosiasia se. Kyllä. Tekin mitään. Minua ei semmoset akateemiset seurat niin hirveästi kiinnostele näiten. Oho.